No, yo. Komiaa keliä riittää, niin kuvatahan nyt sitten vielä toinenkin, johon välivapaa reisinkin videon näköjään, kuvatahan toinenkin. Nyt rupes tuo äänenlaatu olemaan aika likellä sitä, mitä itse niinku haluaa. Pikkuisen vaan pitää puhua lujempaa tuohon mikkiin, kun pitää alakuhun puhua viimeksi, kun tuota. Vähän jäi sellaiset vailinaa se olo, se menee tuo. Menee tuo kypärähuppu niin suun eteen, jottei pysty puhu. Joo. Muutenkin meni tuon leukaan sen vähän liian korkealle. Muutenkin meni vähän liian korkealle siitä, kun tuota ei olekaan kylmä keli, niin tuota ei niin kauhean korkealla tarvii ollakaan. Mutta kun ei tähän oo osata vielä, kun ei liika vähän laitellu siis. Joo. Mennähän taas Seinäjokeen. Mä yhden kaverin kanssa käyn vähän taas kylillä ajelemassa. Katsotaan, että mä saan jotenkin kanssaa kuvattua tällä, mutta kuvattua tällä siitä niinku Seinäjoen päästä, jotta sitten, mutta kuvataan nyt tähän alakuhun ensin pätkällä ja mä ajelen niinku ajelen sinne Seinäjoen suuntahan ja sitten tuota todennäköisesti paluumatkalta ainakin sitten kuvataan taas jotakin pätkää. Ei se oikein näy nuo kallistukset siinä videolla sillä lailla, mitä ne oikeasti menee. Jotta se ei jotenkin tuo kamera oikein osaa niitä kallistuksia sillä lailla niinku hahmottaa, että kuinka ne menee oikein. Mutta tuota, joo. En oikein tiedä siitä, että onko tuo, tai mitä mieltä mä oon tuossa kameran paikassa tuossa sivussa, että tavallaan se on ihan ok, joo. Mutta tavallaan se on aivan surkia. Mä oon miettinyt, että pitäisi tähän laittaa se mountti, millä sen saisi tuohon eteen kiinni. Niinku, että se toisi tuohon kypärän etuosahan, mutta siinä on tällainen pikkukaivuri ilmoitunut. En tiedä mitä siinä kaivetahan, mutta jaha. Siinä oli vähän tuo lintu lähti samahan suuntahan päihtymään, mikä itsekin päin. Taisi olla accidentti. Accidentti, joo. Ei ollut David Brownia tällä kertaa tuossa aivan tien vieressä. Aivan tien vieressä, jotta joskus tuota arvuutteli, että mikä vehje se on, niin tuota ilmeisesti 990 David Brown. Jos mä jopa muistan sen numeron oikein. Mä siinä kysyin, että mikä vehje se on. Mä itse asiassa mulle kerrottiin se, mutta tuota kumminkin. Oli siinä ei näy. No ei näy poliisi sitä vielä ainakaan. 33 oli tänään mittarissa. Se on vielä vähän lämpöinen keli ajalla moottoripyörällä.
Varsinkin kun tää mun takki on vähän tällainen paksun puolonen, niin tää on niinku tavallaan sellainen vähän kylmemmän keli, sellainen matkaajotakki tyylisempi takki, niin tuota. Mutta sitten ei taas viittisi ilman takkiakaan ajella, kun tuota. Tää on niinku ei viittisi ajaa millään oikein sellaisella, mikä se on. Millä upparillakaan ei oikein kauheasti viittiäkaan näin niinku pitempää matkaa ajaa, kun se on vähän ilkeä, että 80-100 heittää silmälleen tuohon, niin taisi olla vähän jotakin suojaa kumminkin. Mutta en sitä tiedä. Toki jos hommaa sellaisen ajohupparin, niin sekin voisi yksi vaihtoehto olla. Ajohuppari homma, se ei välttämättä ole sinne niin paksu, ja siellä voisi päästä vähän tuultakin läpi. Mutta tää takkihan on sellainen, että tää pitää vähän vettä ja tuulta ja se, että ne pitää kumminkin vettä ja tuultakin tää takki, jotta tää on pikkuisen niinku lämpöinen näin ajalla tällaisella kelillä, kun nytkin on just se 33 lämmintä, niin tuota. Mutta en tiedä sitten. Joo, mä tuossa kuuntelin sen videoaudion edellisestä pätkästä. Niin mä olin ihan tyytyväinen siihen, miltä se kuulosti, kun siinä oli tuo pinkuna ja suhina, niin ei kuulunut enää niin voimakkaasti läpi. Jotta tuota, se oli ihan hyvä, kun osoittautuu tuo patentti, mikä mulla tuossa mikissä nyt on, niin mä en tiedä, että tuota. Nyt taas leikkas ajatukset kiinni kesken lauseen, niin mä siihen vähän paksun, tein vähän paremman tuon tuulisuojan, tai tuon, niin tuulisuojan periaatteessa tuon mikkiin, koska se oli sillä aivan puhkihapertunut, se vainahan suoja, niin se ei oikein tahtonut olla hyvä. Se hajoskin sitten lopulta kokonansa, niin mullahan ei lopuksi enää sitten ollut siinä mitään suojaa, niin nyt siinä on kunnollinen suoja. Tai no kunnollinen ja kunnollinen. Ja tällaista mikrokuituliinan tyylistä systeemiä ympärillä ja vedetty sähköteipillä kiinni, niin ei se oo patentti, jos se toimii, vaan kuinka se menee. Vai kuinka se meni, joo. Sitten lähdetään tästä taas oikealle. Tähän on taas tulo samat reitit periaatteessa tähän videolle. Ihan siellä tulo joku kaivuraa, että täällä tulo pyöräilijäkin vastaan. Kiertiin pyöräilijästä ohitse. Sitten taas ajatusten kasaus. Niin taas tulo periaatteessa melkein samat reitit tähän videolle, mitä oli edelliselläkin videolla menomatkalla, mutta nyt eikö mennä tällä kertaa tuohon. Ei tällä kertaa mennä tuohon tuota ohikulkutielle, jotta tällä kertaa oikaassa, tai ajetaan tuosta kaupungin läpi. Sitten on kyllä tänään taas vaihteeksi tällä kunnon välivapaa reisinkin päivä. Sieltä tulee tällä karavaanari. Karavaanari on kaikkien kaveri. Tai niin ainakin joku väittää. Joo, mutta en ole kyllä siihen aiheeseen sen enempää kantaa. Ja
me lähdetään tänne ajelemaan. Tänne ajelemaan niin. Siinä näköjään jonkun Ford K-leikan nyt kiinni. En mä tiedä, jos taisi olla Fiasta, mutta en minä tiedä mikä Fordi tuo oli, mutta kiinni se oli varmaan leikannut siinä. Kiinni varmaan leikannut silti, onkohan mulla... Ei ota selvää, onko mulla rekordi päällä. On mulla rekordi päällä, hyvä. Joo, pitäis hommata sellainen polkupyörä tankopeili tuohon kohtaan, minkä saisi kääntää niin, että se näyttäisi tuohon kameralle tuota. Saisi siitä aina tarkistaa, että onko kamera päällä. Tai säätää sen sillä, että siihen siitä näkisi siihen kamera repot. Toki joku voisi sanoa, että miksei vaan käydä pyörän peiliä aina se vertaa, että näkee, mutta en mä jaksa ruveta harjoittelemaan se peili aina uudestaan säätöä sitten. Jos... Toki nuo moottoripyöräpeilit, ne on muutenkin vähän tuolla, ettei noista liikaa ne, mutta se, että kun ne on kunnolla säädetty, niin näkö edes vähän. Näkö edes vähän, joo. Pitkää mutkaa saadaan vetää tästä näin. Toyota siinä oli joo. Siinäkin on aivan uusia kämppiä pitkä rivi, mutta ei ne on nyt enää aivan uusia. Ne on muuta, olisiko noin 2-3 vuotta vanhoja, eli sitä luokkaa varmaan. Varmahan nuo kämpät, mitä tuo Toyota. No silloin nuo on rakennettu, kun meikäläinen on ollut ammattikouluun. Viimeistä vuotta vuonna 2020 keväällä valmistunut. Tuo on varmaan joskus 2019 syksystä rakennettu nuo. Ja 2019 vuonna ylipäätänsä rakennettu. Rakennettu nuo talot tuohon niin. En tiedä. Ei nyt heitetä kumminkaan liikaa mitään vuosilukuja, kun mä oon ihan kuin tavarimäärä siitä, että... Mutta tuota, jatko siinä paikalla kumminkin. Ja täällä on näköjään Volvojakin liikenne. Ja siinä on jonkun kakaran pallo lähtenyt karjumaan. Joo. Ei oo meikäläisen pallo. Joo, siinäkin on näköjään jonkunlainen kierrätyspiste, mutta ei kumminkaan roskia saatu perille. Pitää pikkuun saattaa vauhtia pois, kun se on tää 30 alue, vaikka ei tässä enää edes tietyä tehdäkään. Silti. Jonkunlainen HD-tyylinen pyörä siinäkin oli jo. En mä tiedä, ei kai tuossa maailmassa mitään vikaa ole sellaiselle, joka siitä tykkää, mutta jotenkin ei oikein omahan silmähän istu nää HD. Ja niinku sen tyyliset, ylipäätään tuollaiset custom-tyyliset pyörät, mitkä on niinku pitkä keula ja tarve korkealla. Ja jotta tuota on niinku tällaisia vähän kykyhenkisiä pyöriä ennen minä ei ole itse ajaa jo. Millä itse ajaa niin tuota tuo JCP peräerellä vastahan vähän. Vähän piti sitä väittää tuossa. Se on näköjään jollakin fillarikatolla. Joo niin tuota... Jäi tarina kesken siitä HD:stä niin...
ei tosiaan oikein oma homma, kun on tuollainen vehäjä, mihin on vähän tällainen pätköttävä tuo käyntiääni. Ja se, että kun se on tuo ajoasento vähän tuollainen ihmeellinen, niin vähän sellainen. Toki, ja varmasti ne on jollekin hyviä, jotka niistä tykkää, mutta oikein oma homma puhun, ne ei sovi. Siinä mielessä se onkin hyvä, että on monenlaista pyörää, että on vähän jokaiselle kuttille se oma mieluinen löytyy. Jotta tällaista vähän niinku kyykkypyörähenkistä ehkä, että on ollut itselle sellainen kiinnostuksen kohde. En mä välttämättä mitään täyttä RR-pyörää itselle hommaa sit tuota niinku taas ei kun täyskyykkyä, niin on keula matala ja perä niinku keula tosi matala siihen nähden mihin, mitä on perä ja niinku aivan täysi etuno ja ajoasento, että kun tääkin on tää F-mallin pyörä, niin tässä on kumminkin jonkun verran korkeutta tuolla keulalla ja se, että kumminkin aika pystyssä istua kun ajaa jo. Joo, kun mä silloin kattelin tuota, kun mä pyörää etsin, niin toinen vaihtoehto on sellainen 7,5 kikseri tuota, mitä mä siinä sitten kattelin. Ja mutta jotenkin tuota, tässä oli itsellä jotenkin sellainen, kun se oli siellä justiin matalemmalla keulalla, että kun Suzuki on aika pitkänmallinen pyörä, jos niinku Hondahan vertaa, niin se ajoasento on jotenkin ollut sellainen itselle sopiva oikein. Jotenkin makaa jo liikaa käsien päällä. Ja no tässä oli yksi jammuun tuota sellainen, olisiko ollut 600 sekin, niin tuota kyykkypyörä. Se oli kans täys kyykkypyörä, mitä mä siinä mattoon, niin tuota tämän. Nyt yhtäkkiä muista mikä se on se merkkimalli sinne, mutta tuota siinä oli, se oli se, että kans tuota, tässä oli tuota, ainakin Yamahan mä puhun, se Yamahan pyöräkin parempi kuin Yamahatkin ja paljon pystympi se ajoasento kun Suzukista. Mä en oikein siitä Suzukista sillä lailla perustanut, mutta varmasti sekin on jollekin hyvä pyörä. Tai niinku, ja se, että tuota, toki kyllähän mäkin sulla saan Suzukilla ihan ajaa pois ja ajaisinkin niin alusti, mutta kun just niinku itselle etsii sitä pyörää, mikä olisi niinku justiin sellainen hyvä, niin mikä olisi justiin sellainen niinku hyvä itselle, niin se ei se Suzuki sitten kumminkaan parahin vaihtoehto ollut, jotta tuota ja sekin ihan kelepaa, joo, sellainenkin ajella, mutta ja kelepaa siellä sellainenkin pyörä tuota, ei siinä niinku sinänsä vikaa ole, mutta just niin se, että kun yritti etsiä sellaista pyörää, mikä olisi niinku mahdollisimman lähellä omaa mieltymystä, niin tuota joo, mutta tässä kohtaa kaikki jää nyt video. Mä en tuolta viitti käydä muiden ihmisten pihoja kuvailemassa, kun on tässä kaveri matkahan mukaan. Palataan johonkin kohtaan taas asialle. Katsotaan, jos mä jatkan vielä tätä videota.